Mirror, mirror on the wall, tis not great pleasure to be my own, for if I shall see thy done, grant me the witchcraft of thy tongue. Terve! Terve! Kello on 3 yöllä on torstai-aamu. Ihan loistava hetki mäenlasku. Mäenlaskuun. Tossa on tommonen mäki, mitä te ette katsojat näe, mutta voimme kertoa, että se on jyrkkä ja... Ollaan siis Leijonan harjalla. Joo. Tää on Tuossa aika... siis semmonen yllättävä ennätys luvassa, että meikäläinen laskee, että mä en tuolla paskasella stiikolla. Saatko siitä kuvaa? Kyllähän mä tossa joo. Kiitos lainasta Santerille, kenen stiiko se on, mikä nörtti meidän pyöräkellarista. Ja sitten siis ideana on se, että yritän kiepauttaa minut ja kuvaajanne ja juontajanne Nikolaksen Hepin. ympäri mahdollisimman monta kertaa tuossa mäessä. Niin. Paljon siinä on minuuttia jäljellä? No meillä on 2 minuuttia jäljellä, että eiköhän lähdetä laskuun. Kato, kun tästä sitten pääsee hyvin näillä oikein sopusilla. On vähän ahdastaa, että saa täysin kelkka tässä. Mutta... Ahdas on kelkka, mutta onko sitä ennenkään niin välitetty? Voi pojat! Saatko sit pyöritettyä vähän vauhtia tän menoon? Se on nyt vittu! Hei! Sä oot muusikko, sun pitäis tietää tahti. Noin, hyvä. Noniin, nyt! Mulla ratkes parkut. Noniin, ja... Ei vieläkään. Noniin, lopeta, nyt mennään. Mennään! Juman vittu, mä menen! Vauhti on mitä päätä huimaavin! Oi saatana! Hyi vittu! Ja ympäri! Milloin? Vittu! Ai vittu! No niin pojat, nyt meni hyvin tämä lasku tässä näin. Otetaan kyllä toinen erä tietenkin, kato kun... Kamera sammu perkele, ei kestänyt meidän vauhtia. Ei se tietenkään kestänyt. Mutta kierittiin apauttu 8 kierrosta, että joo. Parempaa mennä hakee. Kiitos, moi. Onko Otto 2? Joo. Noniin. Nikos tulee kyytiin. Oots hyvin? Joo, mä oon hyvin. Let's Kuvaa go. sitten. Mä kuvaan tän meidän... Let's go! Mä olen Heppi. Mä olen tässä Stiikan kyydissä. Mä oon Basse. Basse. Me ollaan Stiikan kyydissä. Voi vittu saatana. Ai saatana. Noniin. Siellä on sitten vähän lunta. No miltäs tuntui? Se oli ihan mukava reissu tossa noin mäessä käytiin. Kummalla kierroksella oli enemmän kierintöjä ympäri? Mun mielestä se eka kierros meni jotenkin paremmin, sillä nappiin. Siinä mentiin kuperkeikkaan. Mä sanoisin, että toka, mutta ennätys tehtiin varmasti kumminkin. No tehtiin. Ainakin tähän mäkeen. Joo. No niin. Sitten, että nyt vituttaa sen verran, kun täältä pitäisi kotiin jaksaa mennä. Niin kotiin pitäisi jaksaa kävellä täältä perseestä, tästä on kilometri matkaa. No ei nyt kyllä, mutta silti. Just näin. Vähän kylmä ja luminen fiilis. Toi stiika pitäisi kantaa. Se on tuolla. Lippiksen voit hakea tuolta ja